eli vuokrattiin auto ja lähdettiin menemään tonne Sierra Nevadaan päin. Saas nähdä millaista siellä. Sierra Nevada mielestäni 5/5. Jos tuutte tänne Andalusian nurkille pyörimään, niin suosittelen käymään erittäin vahvasti. Ei jaksettu kyllä talsia ihan ylös asti, mutta kyllä tässäkin, missä me ollaan nyt jossain 2500-600 metrissä, täälläkin on ihan hienot maisemat. Ollaan ekan pilvikerroksen yläpuolella. Tosi siistii. Vähän kun oltais tultu aikaisemmin, niin oltais päästy vielä laskee. Rinteet meni kiinni muutamaa päivää aikaisemmin, kun oltiin täällä. Ois ollut sekin nätti kokemus, mutta ei kyllä ollut oikein varusteitakaan mukana. Missä ollaan tällä hetkellä, mutta katsottiin vaan kartassa, että täällä on sinistä vettä ja tosi sinistä onkin. Ja tää on siis joku ihme patohässäkkä ja aika saakelinen. Täällä on kyllä hienot maisemat. Toisella puolella tollainen tötsä. Ja vettä ja vuoria. Tultiin tähän rannalle vielä kattoo, että millaista tai millainen tää oikeesti on. Tää on ihan sikasiisti mestä. Onko vesi lämmintä? On itse asiassa aika. Nyt pois täältä.